Meneekö Markus mukaan? Ei menee. Puolella päässä näyttäisi olevaa 7. Täällä on montako napua on? 7. Markus jässää pois. No niin, elikkä pikkusen pitäisi antaa yleisön puolen vähän väliä. Anteeksi, napun puolen vähän löysiä, ei ole viivan keskellä. Nyt on viivan keskellä, eli tarkoittaa sitä, että kun toinen porukka on miten ne vettää niin hirveästi, kun se on täällä, nyt tässä yleisön puolella antaa pikkusen löysiä, ei mennä vielä aloittaa kilpailua. No niin, Rukko pois välistä. Elikkä viivan toiselle puolelle ja voittajat saa makkaraa. Ja sitten kannustusta tästäkin oli niistä makkaroita jaossa. No niin, kisa alkaa! Hyvä on näköjään, edeltä on lautaa, ei auta. Täytyy ensi kerralla pitää tuon raktorin perään. Viiva yli jo, peli seis. Ei muuta kuin auton korjaukseen. Täältä makkaralippua siis voittajille, onneksi olkoon. Onnea, kiitos hienosta heittäytymisestä kisaa. Näin, onnea. Tulihan sitä makkaraa. Pannaan 2 heti, niin saat ottaa sinapin kanssa, ole hyvä. No niin, kiitoksia, saatiin hieno kisa aikaiseksi. Ei meistä ole jälleen taaskaan vastusta. Täytyy vissiin miestenkin talvella harjoitella tätäkin lajia. Harjoiteltu ollaan, mutta ei tätä hommaa. Rukko, Markus. Mitä se on tänä vuonna? Ne on suomalaiset heittänyt siinä 86-7 metrin pientä. Se on tuolla Untolan perupellolla. No. No niin, ja kannusta Tonille. Tonin suorituksia. Hieman saattaa vauhtia. Näin. Oi, Tonin ensimmäinen suoritus siinä. Ja se on valitettavasti yliastuttu. Tuomarit on näköjään tarkkoja. Valkoinen viiva. Toni yritti leventää viivaa. Ei onnistunut. Hannu on armoton mies. Ja Tonin toinen yritys. Näin. Nyt pysyttiin viivan takana. Ja sitten kun kylänmiesten sanoissaan mittaa päälle. Ja ensimmäinen tulos mitattu 8.06. Ja Tonin viimeinen yritys. Ja tämän jälkeen valmistautuu Jarmo Piispanen. Näin, hieman parannettiin tulosta. Ja nyt täytyy tähän väliin heittää semmonen... Tämä laji niinku pitäisi sopia Piispasen veljeksi, niin jo ennen aikaa on Kujala avaton takana heittänyt kaiken maailman kepukoita. Mutta katsotaan, onko vielä taito tallella. Ja Toni paranti viimeisellä 8.19. No niin, ja Jarmon ensimmäinen kisasuoritus. No ja sieltä Jarmo heitto. Ja se oli jälleen kanssa yliastuttu. Jarmolla ei ole vielä tulosta mitattuna. Nyt lähtee hetken päästä toinen heitto. Tämä ei ole niin sanotusti semmonen viimeisen päälle voimamieslaji, mutta tämä on tämmönen supihomma, mitä pitää aina olla. Ai Jarmon kielä lähti Jarmon keihäs kanki liikkeelle. Ja Jarmon ensimmäinen tulos 7.81, eli semmonen 30 senttiä jää Tonin tuloksesta tässä vaiheessa. Viimeinen yritys vielä puristusta ja kannustusta. Makkaralappuja on aika paljon taskussa. Ei! Hienosti lähti oikein kaaressa.
kaaressa keihäs liikkeelle. Ensimmäinen kosketus oli Toni täällä. Ensimmäinen osuma on täällä. Mitä on nyt? Eli nimenomaan mihin ensimmäisen kerran keihäs kautta kanki osuu. Nyt on Ja Jarmon tulos 8.65 kärkeen tässä vaiheessa. Ja nyt vuoroon Vesa Melamies. Rakas pistiä, se mänty pistiä. Näin. Vesa on Kangaskylän vävyjä pohjoisemmasta Suomesta. Ja tyyli oli loistavaa. Ja mä en jää puolella. Mä arvioin. 4.30 ensimmäinen heitto, 2 jäljellä. Sama tulos. 4.46. Ja Vesa viimeinen suoritus, nyt kunnon aplodeja ja kunnon puristus. Ja siitä tuli viimeinen raapasu. Ja lähestulkoon samaa rataa. Samaa rataa lähtee heitot. 4.41. Ja Vesan tuloksiksi jää 4.46. Ja nyt Martin Heath. Ja näin kyllä lähti komiasti vasurillakin kanki liikkeelle. Joo. Kuusi 34. Tällä on. 7.95. Lähenee. Nyt vielä kunnon raapasu Martin. Ei, ja nyt mennään lähelle. Ei ehkä ihan päästy Jarmon mittoihin. Mutta kakkonen on vaarassa. 8.36. Näin Martti menee kakkoseksi ja tähän kolmanteen lajin viimeiseksi heittäjäksi Tuomo Piispanen. Tuomo on tällä hetkellä ylivoimassa johdossa. Katsotaan, ottaako Tuomo kolmannen lajin niminsä. Vai meneekö se velipojalle? Kyllä Tuomo pistää karmea raapasu. Se on yli 10 metriä reilusti. Yliastuttu, Tuoman perkele. Ai yliastuttu oli. Toivottavasti Tuomo käynyt kaikkia voimia tähän heittoon. 2 kovaa raapasua jäljellä ja Tuomo on näköjään erittäin ankara. Kyllä se eti toisellakin, kyllä nyt taitaa saa kyllä tulos ylös ja se on kärkiheitto ja tämän lajin voitto todennäköisesti 9 metriä on lähellä. 10.02. 10 metrin ylitys. Siinä on kelle tahansa kesäksi haastetta. Ei muuta kuin Leksan maatalouskaupasta hakemaan tommonen komia kanki ja räppää kylmästi 10 metriä. Tuomo astui viimeisen heiton yli. Tuomo tämä lajin voitto tuloksella 10.02. Katsotaan ensi vuonna, jos heittää enemmän kuin Tuomo, niin ensi vuonna on pakko osallistua.
No ei. 9 metriä se on pikkusen yli, mutta kyllä se tuo mainitys säilyy. 9.30 Tonin pitää syödä puuroa vielä. Elikkä ei 10 kerhoa millään. Ja neljänneksi lajiksi on siis tänä päivänä lastaus. Siinä lastataan näitä kevyisen näköisiä vaaleita, pieniä purnukoita tuohon traktorin lavalle. Tuossa yksi mies kysyi, että niitäkö pidetään sillä suurilla käsillä sivulla, mutta mä sanoin, että ei ihan, että Keijokin on yllättävän riskissä kunnossa. Aplodeja, kyllä pojat on riskissä kunnossa. Ja tästä lähtee siis, ja tämän lajin Toni Pasanen aloittaa. Toni jäppäs henkeä kunnolla. 5 pönttöä siis kannetaan. 5 pönttöä viivan takaa mahdollisimman nopeasti lavalle. Tällä hetkellä näyttäisi vahvasti siltä, että jos ei Tuomo oikein romaha, niin se on tämän päivän voittaja, mutta vielä on kisa kesken ja kolmostilasta käydään kovaa kamppaa. Siihen on vielä kaikilla mahdollisuutta, ei muuta kuin kovasti vaan pojat vielä puhallusta ja kunnon suoritukset tähän. Ja palkinnot on tosissaan loistavat tänäkin vuonna. K-kauppa Kinuski. Toni kuljettaa pönttöjä kevyisen näköisesti. Tulee kovaa vauhtia. Toni on mennyt tänä päivänä olla vähintään 2. Ja vie Tuomolta ainakin 1 lajin. Nyt alkaa selvästi jo pikkusen puustuttamaan, mutta ei kyllä. Toni on ollut tankkeja harpalla sen verran kuljettanut, että näkyy olevan, että nämä on ihan kevyisiä. Näin! Toni on 5 pönttöä kantanut. Pojilla on pikku homma siinä, kun kannattaa vielä takaisin ne. Tonin aika. Monta ukkoa kantaa minuutit lopulla niitä ennen kuin se on viety. Joo. Ja seuraavaksi vuoro on siis Jarmo Piispanen. Pojat vähän kuivailee siellä. Taitaa olla happoa pöntön päällä vielä niin paljon, että no Jarmolla on kädet rautaa. Niin, jaa, minä. Ja nyt alkaa kelikin suosimaan sopivasti, että saadaan poille tuossa vielä hiki. Näyttäisi olevan niin kevyttä touhua, että ei tule edes kuumu, mutta onnistuu aurinko paistaa. Jarmo vauhtia, että touhuu! Näin lähti Jarmon suoritus käyntiin. Hyvin tulee ensimmäinen pönttö. Toinen pönttö. Komeasti kulkee. Kannustusta. Näin 1 pönttö olisi Jarmolla jäljellä. Lähelle menee Tonin aikaa. Sieltä tulee 80 kiloa, näin. Ja Jarmon aika 45 ja 84. Ja Vesa Melamies seuraavaksi suorittamaan näin tulee Vesallakin hyvin
Hyvin pöntöt lavalle. Nyt alkaa selvästi pikkusen painamaan. Pari pönttää Vesa vielä. Riuskasti vaan kyytiin. Nouse!